Täh? Mä menen defa toppi, menkää joku defa pottii. Toi Draven. Aa, jes. Dravenikin. Hei. Ei siitä oo mitään hyötyä se lifesteal aina, mun käyttää lamaa siihen. Au. Oho. Oletko mä nähnyt yhtään? Aa, no niin, ei mitään. Mä olin just mussuttamassa, että mä en oo nähnyt Chilean uuteen, mut siinä tuli heti. Toisaalta mulla on ollut kyllä varmaan kiire pelata itse. Hei pojat, älkää tulko tänne pojat. Pojat, ei oo hauskaa tollanen pojat. Tytöt, naiset, ihmiset. Kiva juke.